for you tonight between the Ducks of Anaheim and the Chicago Blackhawks. Now we're in for a war here tonight. Both of these clubs play smash mouth hockey. You don't see many of these guys back down. Now the winner here will be the last team standing. And knowing these teams, that winner will be standing in the penalty box. Pistää, Westside Sleep, pistää pelis alles hämäris, voittamaton NRis, taas uusi konsoli, faija on mun sponsori, mieluummin Nintendo kun naapuri Pimpero, jotkut otti nuorena hatkat verkkareista, me väännetään vaan kadulla matkat telkkareista, välillä kulutetaan viikon friendin nahka sovaa, Barcelona on ite vaan niin nasta ojaa. Sormet rakkuloil, pelaan pleikkaril, Nintendol ja netis mokkuloil. Ei reenikassi olal, pysyn hereil Coca-Colal, mut ei tarvi pelaa nettipokeria näil tuloil. Vedän sieni ku Mario, voit sano superjareks, mun olohuone muuttuu hetkes pleikkarin tageks. Parhaat frendit ohjaimen oikee ja vasen tatti, kun ne on mun tiimis, niin se on saman tien shakkimatti mei. Ögat liimattu ruutuu, vaimolla on mennyt